Nyt mä näytän tämmösen organzakukkasen tekemisen. Tää on tosi helppo. Ja tällä voi koristella kortteja, scrappisivuja tai vaikka vaatteisiin rintaneulaksi. Mulla on yhdessä pipossakin tämmönen kukkanen, että sillä voi koristella oikeastaan aika monenlaisiakin juttuja. Siihen tarvitaan organzaa. Ja mä itse käytän aika paljon kirpputoreja tämmöisessä. Eli organzaa löytyy sieltä, mutta myöskin verhokaupat ja kangaskauppojen noin verho-osastot, niin sieltä kannattaa käydä kyselemässä, kun organzaa haluaa. Ja mä tässä lähdin jo leikkaamaan ympyrän mallista palasta tästä organzasta. Ja tuohon yhteen kukkaan on semmonen 6-10 kerrosta aika sopiva määrä näitä ympyröitä. Ja ne voi olla eri kokoisia. Ja tää pikkasen nyt pienenee sitten tästä leikatusta, mutta kannattaa tietenkin tehdä suurin piirtein sen kokoisia, kun haluaa sen lopullisen kukan olevan. Tää ei ole mitään kaikkein helpointa kyllä leikata. Tää on menee omilla raiteillaan tää organza, mutta tosissaan tässä ei ole niin väliä näillä muodoilla. Nyt mulla on tässä ne 6 ympyrää. Ja seuraavaksi otetaan kynttilä. Ja tää on sitten semmonen homma, missä pitää olla erityisen varovainen. Kannattaa vaikka varata, tai olisi hyvä varata tähän alkusammutusvälineet, eli jonkunlainen peitto tai matto. Nyt ruvetaan tätä organzan reunaa sulattamaan tällä kynttilän liekillä. Ja se elää tossa ihan omaa elämäänsä, että sitä ei oikeastaan voi tietää, minkälaisen reunan se siihen tekee. Juuri näin. Ehkä on itse huomannut, että tos kun pitää tuossa aika lailla ton liekin tyvessä, niin se sulattaa paremmin kuin sitten ihan tuossa itse liekissä. Ja sitten sammutetaan tuo kynttilä. Ja nyt kasataan nämä organzapalat kerroksittain. Sinne tuli vähän reikiäkin, mutta ei vaan anneta sen häiritä tässä. Ja sitten otetaan pätkä lankaa. Se voi olla jotain tämmöistä virkkauslankaa. Tai tässä mä oon käyttänyt tämmöistä puuvilla, ei kun siis pellavanauhaa. Tai sitten jos haluaa, että se ei ole kauhean näkyvä, niin se voi olla ihan ompelulankaakin. Sitten etsitään sopiva nappi tähän. Tää onkin sitten ehkä vaikein homma. Toi on aika hyvä. Sitten tällä napin avulla kiinnitetään nämä kerrokset toisiinsa. Ompelemalla muutamalla pistolla tämä nappi kiinni tähän keskelle.
Ja tämän langan voi toki tietenkin solmia tuonne nurjallekin puolelle, mutta mä nyt haluan jättää tähän semmoisen pienen rusetin tähän keskelle tästä nauhasta, niin sen takia mä sidon sen tähän keskeltä kiinni, tai tältä etupuolelta kiinni. Näin. Katsotaan, riittääkö mun sorminäppäryys vielä tehdä tähän rusetti, kun jää niin lyhyeksi toi toinen pää. Ehkä se onnistuu. Ei ole hyvin. Noin. Ehkä vähän olisi saanut tässä olla enemmän kerroksia, mutta kyllä tämäkin johonkin rintaneulaksi sopii aivan mainiosti.